No niin, hei oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin, ja tällä kertaa ollaan hei taas GTAV mod-videon parissa, ja tätä on tosi paljon toivottu, että teet tästä modista video, mutta mä en ole löytänyt mitään sopivaa modia, niin kuin tai skriptiä tähän, joten tänään testataan Thor-modia, toi on vissiin Ragnarok Thor, ainakin nimen perusteella, mikä mä asensin, mutta Thor kuitenkin. Joten heittäkää ihmeessä hei peuku tälle videolle, jos tykkäätte, ja ehdottakaa ihmeessä lisää kommentteihin, mistä modeista te haluatte nähdä videoa. Ja mä yritän etsiä sitten, että löytyykö. Mut hei, tilatkaa ihmeessä kanava kans, jos GTAV modivideot ja sun muut kiinnostaa. Mutta lähdetään tän videon pariin. Nythän tässä on oikeesti aika hyvä se, että oikeesti mä oon ottanut selvää nyt vähän, että miten nämä nappulat toimii, mut saa nähdä sitten, että muistanko. Ja mä pahoittelen siitä, että ei oo videot hetkeen tullut, mutta mä ostin uudet SSD:t mun koneelle. Ja asensin Windowsin tosiaan ihan uudestaan, mun piti lataa kaikki modit ja sun muut. Mulla oli tosi paljon ongelmia siihen, että mä sain edes nää modit toimii uudestaan. Mutta nyt näyttäisi ihan normaalilta, että toimis. Joten lähdetään vähän testaamaan. Teestä tosiaan saa nää jutut, mistä voi valita, että mikä ensimmäisenä. Veikkaan, että Storm of Asgard olisi aika kova. Ja itse asiassa nyt kun mä suoraan sanottuna muistelen, niin mä muistan miten sitä käytettiin. Tää on ainakin semmonen, mikä niinku antaa poveria. Ja toi mittari, mikä tuolla on tuolla oikealla, niin se sitten niinku näyttää se, että kuinka paljon sulla sitä poveria on. Ja jos mä nyt oikein muistin, niin noin se sen teki. Nice. Tää on kyllä oikeesti aika pähee. Ja sitten saa vissiin sille hidastettunakin. Joo, tälleen kun sä painat pohjaan näitä, sit tuolla on silleen 10, 12, 14, 16, full power! Ja sitten pam! Tulee ihan saakelimoinen räjähdys. Toi on muuten oikeesti aika siisti. Et mene minnekään auto! Siitä saat! Ei edes osunut saatana sinne saakka, nice. Sitten tämmönen lightning bolt. En nyt tiedä sanoinko mä edes sitä oikein, mutta tää muistaakseni toimii samalla tavalla. Joo. Tää tekee tämmöstä niinku sähköiskua tai tämmöstä. Tää on oikeesti aika siisti. Täällä pystyy räjäyttämään autot. Trrrr. Sitten vähän annetaan sähköä ihmisille. Noin, se näköjään kuuli sinne. Pöllitään rahat. Kiitos. Ei hemmetti. No mä en näe sitä silleen sivulta, se olisi siisti kyllä. Mutta tää on oikeesti aika siisti tää. Kyllä mä sitä niinku tälleen näin. Joo, kyllä mä sitä vähän näen sitä, millainen se on. Mutta tommonen sähköisku kuitenkin, toi on ihan siistin näköinen kyllä. Mä tässä kun mä testailin näitä nappeja, niin mä vaan menin jonkun viereen tälleen. Sori! Annetaan vähän sähköä. Noi. Ja tehdään, ette mene minnekään. Trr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 r
Blast. Tää on ihan mielenkiintoinen kanssa. Mä en muista, tarviks tähän silleen ottaa ensin poveria vähän tällei. Aha, mikäs tää oli? Niin joo, tää oli joku tämmönen, mä en muista. Tää tekee tämmösen jonku... En mä oikein ties mikä tää on. Tää on tämmönen joku, en minä tiedä. Ei tää nyt ainakaan se God Blast oo, jos siitä lähetään, mutta se oli näin. Joo, se on tämmönen joku. Hetkinen. Tähän muuten näyttää ihan siistin näköiseltä tää. Kattokaa. Tässä on oikein yksityiskohdat tässä maulissa, vai mikä helveti kirves onka hammeri. Tuossa päällä näkyy tommosia merkkejä. Mitähän tää näyttäis niinku... Ja jos suoraan sanotaan, niin mä en ihan hirveesti näe mitään. Miltähän muuten hei näyttäis se lightning bolt tällä? Tää on vaan vähän perseestä, jos tekee tälleen niinku first personissa tän, niin en mä oikein näe mitään niinku tohon eteen, kun toi hammeri on niin iso. Tää on oikeesti siisti. Mä kyllä sanon joka mun modista, että se on ihan hemmetin siisti, mutta toisaalta se pitää paikkansa, ne on oikeesti hemmetin siistejä. Mut ehkä nyt ei enempää pelata tällä first personilla, kun ei me oikein nähä sillä yhtään mitään, mutta tota... Täällä pystyy myös lentämään.
En oo kyllä vaan vielä löytänyt tapaa, että miten ihmeessä se niinku, aha. Jaa, tällä lailla. En mä tiedä, se lensi siinä videossa kyllä vähän eri tavalla, mutta kai se tälleen helikopterimaisestikin käy. Näin. Tässä oli muuten hei vieläkin jotain, mutta mä en muista kyllä yhtään, että mitä. Oiskohan ollut Gu vai se? Eiku jaa. Mitä vittua? Mitä helle? Pahtu, meinasin kuolla itekin. Ja nyt loppu! Nyt! Hei! Pysähdy! Pysähdy, jätkä! Nyt! No niin, kiitos! Mitä hemmettiä mä oikein paineli? Se oli hyvin mielenkiintoinen homma, juu se. Tää kuulostaa ihan jotain helikopterilta. Mä painoin C-tä, ja sit... Okei, tää pystyy jotenkin pyörimään tällä lailla. Mitä helvettiä! Mut mitä tää pyöri... Aha, juu. Ei, mulla ei oikeesti hajuukaan, mitä ihmeessä mä teen to. Mutta hei, tässä on positiivista nyt, kun mä asensin noin modit uudestaan ja muuta, niin mulla ei ole näistä räjähdysjuttuja tai sitä nukepommin... Nude. Just näin. Kyllä. Sitä ei siis tosiaan oo. Eli jos mä teen näin... Niin mä pystyn jotenkin tota... Jotain tekee, en mä tiedä mitä, mutta... Täällä piti pystyä jotenkin, hei muuten vielä nostaankin näitä. Aha, no ei nyt varmaan ainakaan noin. Tää tuntuu, että... Ahaa, täällä... Hei! Muuten nyt! Ei! Mitä vittu? Eli, saatana! Please! Kiitos! Hei, nyt lopeta se lentäminen. Nyt tehdään semmonen homma, että hei, kattokaa. Kattokaa, kun juna menee pois raiteelta. Kattokaa. Piu! Okei, ei se vaikuttanut siihen mitenkään. Perkele juna, mene helvettiin siitä! Jaa. No, ei kai siinä. Mä oon selvästikin ihan pihalla tän modin kanssa ihan oikein. Voisko nyt tää jätkä pysähtyä? Kiitos. Jaa. Me voidaan niinku pölliä autokin tälleen niinku ihan legitisti, juu. Nois. Lähetään vähän... Ei vittu! Täällä auton sisällä nää ei toimi. Vai toimiiko? Okei, painaa R, niin ei oikein tapahdu mitään. Eli auton sisällä ei voi tehdä mitään noita juttuja. Vähän perseestä. Toisaalta... Hei! No niin! Nyt löytyi se! Mikä nappi se oli? Mikä nappi se oli? Oliko se E? Joo, E-stä! Nice! E-stä sai hei noi! No niin, otetaan tosta noin vähän taksia kyytiin. No niin, tulepas tänne. Mihin muuten hei kato se torrin juttu? Mihin kato se torrin juttu? Hei, missä se mun hammeri on? Missä on? Aha. Tää modi meni varmaan rikki, kun mä menin tuohon autoon. Häh. Voi vittu kuin kiva.